Siis tästä pekonista tuli ihan helvetin hyvä. Siis kato nyt... Miten nyt tyylikkästi näistä käräytettiin nää vitun pekonit? Miten me on mahdollista käräyttää pekoni? Sitä mä en tiedä. Mut me tehtiin se. Ihan sama, me syönnään siitä. Siis se on periaatekysymys, että ruokaa ei jätetä yli, vaikka se menee ihan päin perään. Ja syödään. Se syödään. Teeks me näyttää kuinka erottisesta me ollaan ai vittu syö. Älä syö sitä, kun älä kostu. En kostu. On kuumaa. Vittu mikä erektio häiri. Ai saatan tää mut kuuluu. Meille Mikko. Se on Mikko pekon. Ei Julian kuule. Ei se taju. Mä en. Mikko pekoni. Turpa kinko. Vitsi tää rasva on hyvää. Jättä. Miksi sä mättää popcornia? Miksi minä en nyt syö sillä tosi seksikkäästi? Rakka kakko. No ei muuta. Pekonia. Niin meistä ei varmaan kyllä kuulu yhtään mitään ton takia, että... Hyvin mahdollista. Ei voi olla rasvaa itse ihan kokonaan pelkällä. Rasvapaine. Yksi lisäys vielä. Miksi Pennutel oli juoda? Toi näytti aika erottiselta. No ei se onnistunut. Kuopioon pekonin voimalla. Oh yeah. Pekoni! Terve. Mä oon syönyt liikaa suklaamuroja tänään. Nuilta. Noilta se veti aamulla. Tuli 6 aikaa aamulla tänne nukkua ja tuli syömään. Joo. Sinne jata jalkoihin käpernyt. No mä nukuin sellaisessa sikiasennossa mun selkän kipeä. Kannattiko? Kannatti. En kadu mitään. En kadu mitään. Turri. Jättäkö sä alkaa se hälytysvoima? Mä pesen kuvassa. Joo. Pekoni. Mä pesen paistinpannuun. Häh? Mä pesen paistinpannuun. Mä peset paistinpannuun. Videoitteko te? Joo. Ole hiljaa. Nyt se on paljon syötä. Jee, mä en näe yhtään mitä sanot. Se varmaan aivan... Täällä haisee ihan sairaan pahalla. Pekon haisee. Niin haisee. Mustia. Mut se varsinkin kun... No kuule ääniä. Tuliko äiti? Minä tiedä. Ei, minä en ainakaan näe mitään. Äiti! Mutta kuuluu vaan jurinaa. Murinaa. Se on iskä tai äiti, tai sit se on ukkonen. Jatta! Vili Jatta ilmestyy, mitä teet? Ja näköjään myös Vili mikä lienee olikaan. Tuli. Mistä on jääkaappi? Tässä on meidän jääkaappi. Se on suklaa. Sinä et saa mennä. Ei saa! Minä kerroin sitten äitille, jos et anna minulle yhtä palloa. Minä kerron äitille. Joo, mene pois. Älä tätä kiinni. Kerro äitille. Joo. Mitä mikä on? Tää tuli videolla. Mä kerron äitille. Saanko mäkin suklaat? Saa. Vittu, ties. Onko se vaaratta vai tummaa? Olkaa kateellisia. Suklaata. Syödään suklaata. Suklaata. Kaikka jokainen mitä vielä päivä. Oi vai. Anna! Mennään laittaa muuten nyt. Oota, miten tää sopus päällä? Nää.